Tervetuloa seuraamaan meidän sähköautoreissua Eurooppaan. Nukumme henkilöautossa ja mukana kulkee sähkömaastopyörät. Edellisessä jaksossa ajoimme 1600 kilometriä Baltian ja Puolan halki Slovakiaan ja pääsimme jo nauttimaan huikeista maisemista. Päätimme jäädä kivaan hotelliin vielä 3. yöksi, sillä seuraavana päivänä lähdimme koko päivä retkelle yrittämään kohti Koprovskistit vuoren 2363 metrissä olevaa huippua ja väsymys tulisi olemaan taattu. Päivä alkoi 23 kilometrin pyöräilyllä Popradske-Pleso-järvelle, josta matka jatkui jalkaisin 9 kilometriä edestakaista reittiä. Nousu oli aluksi helppoa, mutta jyrkkeni ja vauhti hidastui. Nousumetrejä kertyy lähemmäs kilometriä. Oma kunto ei todellakaan ole hyvä, joten epävarmaa oli, onko vuoren valloitus edes realistista ja jätämmekö leikin kesken. Huikeissa maisemissa sinne kuitenkin pikkuhiljaa sisulla edettiin, askel kerrallaan ja läpi lumen peittämien polkujen. Lähempänä huippua oli kovia tuulia ja karua reittiä ja välillä mentiinkin nelinkortin ylöspäin. Huipulle päästiin, vaikka usko meinasi loppua. Itselle kyllä kova suoritus. Niin, ja sitten pitäisi vielä päästä poiskin. Onneksi alasmeno oli kuitenkin helpompaa. Aurinkokin oli jo laskemaan päin ja menimme koko reissun reilun aamiaisen voimalla. Siispä paluumatkalla oli runsaan illallisen aika mainiossa Stari Smokovec-ravintolassa Vysoké Tatrin kylässä. Seuraavana päivänä oli aika jättää Korkea Tatra ja suunnata eteenpäin. Pohdinnassa ollut Bratislava olisi kohteena ilmeisen tylsä ja saimme hotellista vinkkiä Banska Štiavnica-nimisestä keskiaikaisesta kaupungista, joka on myös Unescon maailmanperintökohde, joten lähdimme sinne. Matkalla saimme latausta jääkaappiin ja autoon Lidlistä 39 sentin hintaan. Banska Štiavnican parkkialueelta löytyneeltä laturilta puolestaan 30 sentin hintaan Type 2-kaapelilla. Maksu onnistui nettisivun kautta www.evmapa.cz. Sivulta löytyy latureita Tšekin ja Slovakian alueella. Tutustuimme viehättävään kaupunkiin pari tuntia ja söimme päivällistä.
Jatkoimme matkaa ja yöpaikaksi Park4Night-sovelluksen kautta valikoitui sattumanvarainen joenvarsi, jossa saimme olla yksin ja rauhassa. Yöllä oli kovat vesisateet ja ukkosmyrsky, joka enteili tulevasta. Seuraavana päivänä ajoimme 90 kilometriä tunnissa osuessamme monttuun, joka pompautti autoa ja Tuulen Velospace XT2-teline hajosi. Molemmat varret, jotka olivat kiinnitetty pyörien runkoon, katkesivat ohuen muoviosan pettäessä ja pyörät hävisivät taustapeilistä. Laitoimme huomioliivit päälle ja lähdimme keräämään osia ja tarkastamaan vauriot. Kuin ihmeen kaupalla, pyörät jäivät vaakatasoon pelkistä rengasremmeistä kiinni, eivätkä raahautuneet asfaltilla, eikä autollekaan käynyt mitään. Nilkutimme Bratislavan Thule Centrumiin ostamaan uudet varret 90 € hintaan. Tarkastimme pyörät ja vanteetkaan eivät vääntyneet. Mitä tästä opimme? Jatkossa tulisimme sitomaan pyörät yläosasta myös kuormaliinoilla sekä vaijerilukolla telineeseen. Thulen asiakaspalvelu haistatteli sähköpostilla, että ei takuuta, ei korvata. Oma vika, kun käytimme suojapressuja ja rikkoutuminen kuulemma johtui pressuista, ei kuopasta. Lisäksi takuu ei kuulemma korvaa, jos ajaa kuoppaan, eikä pyörään saa kiinnittää mitään, esim. Lainmukaista alumiinista varoituskylttiä. Vastoinkäymisten, sateisen ilman ja Itävallan tiukkojen sääntöjen vuoksi päädyimme arpoessa lopulta 80 € hotelliin, joka jäi kuitenkin reissun viimeiseksi hotelliyöksi, eli olimme yhteensä 4 yötä hotellissa. Oma rasittavuutensa on kyllä kamojen roudaamisessa huoneeseen, kirjautumisprosesseissa ja kuitenkin auto pitää jättää päälle jääkaapin takia. Loppureissussa oli vain kätevämpää asua autossa. Matkan jatkuessa näimme hienon linnan ja päätimme mennä tutustumaan. Ei pääsymaksua ja olimme ainoat paikalla. Seuraava yö vietettiin Itävallassa ilmaisessa campingparkissa, jossa oli tarjolla ilmaista vettä, sähköä ja vessa. Kävimme ajamassa iltalenkkinä 26 kilometrin Komootin tarjoileman reitin. Ja taas matka jatkui. Grazissa kävimme kiipeilemässä Itävallan suurimmassa boulerointihallissa. Ajoimme vain ilmaisia teitä, joten eipä onnistunutkaan vinjetin vaativan moottoritien Ionitille pääsy. Navigaattori vei kyllä lähelle, mutta välissä oli lukittu portti. Seuraava majoituksemme oli aivan ihana Weingut & Grill viinitila Granacissa, 5 € per yö ja 5 € sähköt, palveluina vettä ja vessa. Vaikka ravintola oli jo kiinni, niin ystävällisestä palvelusta johtuen saimme silti maistaa useampaa heidän omaa viiniä ja ostaa viinipullon. 10 € saisimme viinimaistelun 10 viinillä, joten huomisen ohjelma oli selvä ja päätimme heti, että tänne jäädään 2 yöksi. Seuraavana päivänä pyöräilimme nauttien hienoista maisemista.
ja nautimme myös viinitilan runsaista antimista. Viinitilalla lataus tapahtui sinisestä CEE Caravaan pistorasiasta voimavirta-adapterin turvin. Matkamme jatkui Slovenian kautta takaisin Itävaltaan ja kohteena oli Petsen Bike Park, josta löytyy 11 kilometriä pitkä Flow Trail, joka oli koettava. Olimme jo läheisen 40 € leirintäalueen sisällä, kunnes järki voitti, poistuimme ja ajoimme Bike Parkin ilmaiselle parkkipaikalle, josta löytyi myös vessat. Se olisi meidän seuraava yöpymispaikka. Vielä näemme vähän harjoiteltiin tätä hommaa. Aamulla lähdimme hissilipun hinnan välttäen polkemaan jyrkkää soratietä ylös. Akkua kului 3/4 10 kilometrin matkaan. Vaikka flow-reitin piti olla myös aloittelijoille sopiva, niin vaimo jätti alun kokeilun jälkeen leikin kesken, sillä isot bermit olivat liian haastavia ja pelottavia. Itsekään en ole mikään konkari, joten yritin pitää vauhdin maltillisena ja välttää hyppyjä, jotka eivät myöskään ole hallussa. Seuraavassa jaksossa ajamme Italiaan ja Dolomiitit vetävät sanattomaksi.